Kaikki naapurit lähti lomalle. Mekin halutaan. Minä muistin juuri, että luokkatoverini toimii myyntisihteerinä Voimakallion urheiluopistossa. Mökki lomalle! Jee! Yeah! Kiva, mukava, hirveä. Meillä on uusia ystäviä. Bill ja Sylvester Pönttinen, naapureita. Meikäläiset kisaa. Lajina. Voimailu. Sylvester on kamalan hyvä. Oliko teillä riitaa Nellin kanssa? Nelli tykkää siitä Sylvesterissä. Moi. Näytetään niille. Mennään mekin siihen isäpoika kädenvääntökilpailuun. Kädenvääntö on minulle sydämen asia. Neuvon siinä vaikka keskellä yötä, jos on tarvis. Pullistelu, hirvoittau, hirvoittau. Pullistelu, jalostau, jalostau. Pullistelu, melostau. Pullistelu, kunniaan. Risto, viitsisitkö tulla käymään? Ja tuu.